Liesi on kodin suurin paloriski. 30% kotien tulipalosta johtuu liedestä. Kun haluat suojata kotisi tehokkaasti ja edullisesti liesipaloilta, hanki InHome hellahälytin. Hellahälytin kiinnitetään magneeteilla liesituulettimeen. Se oppii automaattisesti käyttöolosuhteet ja sopii kaiken tyyppisiin liesiin. Se on täysin tunteeton kärryille ja höyryille, mutta tunnistaa lieden käyttövirheet ja hälyttää niistä nopeasti, jopa 3 minuutissa.